paremmin tällä tästä Joo, joo, kohtaa. kattia. Siitä tulee nuo kepit sitten ja vähän matka päästä eteen. Perutaanko mä vielä vähän? Älä peruta enää yhtään, se on nyt niin hyvä siinä. Että... Kuvaa vähän autoa tän. Joo, Lähtee. joo. Kaksi tommosia peräkkäin. Häh? Ihan kevyesti tuli. Joo. Nyt vedätte siihen, niin se meinaa